Moikka! Olette varmaan huomannut, mulla on ollut tässä paljon puukin kelloja esittelyssä ja arvostelussa. Se johtuu siitä, että mä sain ison 7 kellon paketin lainaan näitä. Tänään on luvassa viimeinen kello näistä. Mä etin tämän Puuk Torni 2 viimeiseksi, koska mun mielestä tää oli kaikista näistä kiinnostavin ja ainakin itselle mieluisin kello. Ennen kuin mennään tuohon Puuk Torni 2 tarkemmin, niin tänään mulla on ranteessa todella poikkeava kello. Australiasta Mass Watches, eli Matthew & Sons, heidän Irukandji sukelluskello. Tämmönen pinkki namukarkki. Todella kivat mitat ja älyttömän hyvä istuvuus. Pikkusen poikkeava kellorunko verrattuna moniin muihin suklareihin. Yksi mukavimmista, mitä on tullut ranteessa piettyä. Mä palaan tähän varmasti, mutta tänään mennään tuohon Puukkiin. Tämä Puukin torni 2 on todella vahvasti sotilashenkinen kello. Selkeästi sotilas, armeija, militaryhenkinen, mutta mä näkisin, että tähän on haettu vaikutteita sekä kenttäkelloista, eli fieldwatcheista, kuin myös sitten ilmailukelloista, pilottikelloista. Tuo kellotaulu, se on todella selkeä. 2, 4, 6, 8, 10, 12, isot numeriset indeksit ja todella selkeät tikkumaiset viisarit, niin tuo kokonaisuudesta todella lentoinstrumenttimaisen vaikutelma. Kellotaulu on kuitenkin todella selkeä, sitä on helppo lukea, eli toimii kenttäkellon tavoin tilanteessa kuin tilanteessa. Mä itse tykkään tämän Torni 2 ulkonäöstä todella paljon, ja siihen on varmaan kaksi syytä. Ensimmäinen on se, että tämä yllätti mut täysin, sillä se alkuperäinen torni, mä näin sitä kuvissa, mä en koskaan nähnyt livenä sitä, mutta jokin siinä mittasuhteessa kokonaisuudessa ei vaan itselle toiminut. Hieno kello, totta kai ei mitään siinä, mutta se ei ollut vaan mua varten. Jotenkin mä mietin sitä beseliä, että onko tämä nyt sukelluskello vai mikä tämä on. Mun mielestä tässä ne asiat on korjattu. Tämä on tuotu enempi pilottikellojen suuntaa vähemmän sukelluskelloksi. Lisäksi, kun kellotaulun värityksessä on menty perinteiseen mustaa, mikä toimii älyttömän hyvin monenlaisilla rannekkeilla, niin kokonaisuus on todella kiva. Ja se toinen syy on se, että tämän ulkonäkö on riittävän räyhäkkä. Mun mielestä tämä on tavallaan kenttäkello niille, jotka ei niin välitä kenttäkelloista. Sillä jos mä mietin itseänikin, mä oon ennen kaikkea sukelluskellojen ystävä. Mulla kokoelma koostuu pääasiassa sukelluskelloista. Mulla ei ole kovin montaa kenttäkelloa tai pilottikelloa. Perinteinen kenttäkello tai pilottikello, niin se konstruktio on aika yksinkertainen ja simppeli. Ja mä monesti tykkään omiin kelloihin, että siinä on jotain enemmän. Pikkusen enemmän rouheutta, näyttävyyttä ja jotain juttuja. Ja sukelluskello tarjoaa sitä. Ja mun mielestä tässä kellossa on paljon sitä samaa. Tää ei ole pietty ihan niin kliininä, simppelinä runkoa, mitä perinteisimmät kenttäkellot tai pilottikellot. Tässä on kivasti vähän sukelluskellomaista asennetta, mutta kuitenkin kokonaisuus taittuu vahvasti sinne militarian puolelle. Ja kuten varmaan huomasitte, tämä kokonaisuus on hyvin samannäköinen kuin aiemmin esitelty Puuk Ilmari, eli speksit ja ominaisuudet on sen kanssa yhteneväiset. Kellon runko 41,5 mm, beseli pikkusen enempi, vajaa 42 mm, laktulakpituus 48,4 milliä noin. Paksuutta 13,7 mm lasin kanssa, noin 13 milliä ilman lasia. Ja kaikin puolin hyvät mitat. Kellon runko oli tosiaan 316L rustunutta terästä ja se on pääosin harjattu. Sivut on harjatut, päällä on harjattu ja tuossa sivussa on pieni pokkaus kiilotettu viiste, mikä tuo vähän yksityiskohtaa profiiliin, kivoja heijastuksia. Tosiaan löytyy kierrekruunu, vedenpitävyyttä 100 metriä, ja sieltä löytyy Puukin logo. Kaikin puoli työjälki on siistiä, ei ollut mitään moitteita. Lasina tässä kellossa on K1 kovennettu mineraalilasi. Se on täysin litteä, mutta siinä on todella kiva fasettireunus. Se tulee ulospäin tuosta kellon beselistä. Tämä ei ole tietenkään yhtä kestävä kuin safiirilasi, mutta pitäisi tarjota jonkin verran lisäsuojaa perinteiseen mineraalilasiin verrattuna. Ja mä tykkäsin tästä paljon. Mä tykkään, miten tuo valo elää, etenkin tämän mustan kellotaulun kanssa. Mä tykkäsin jo Ilmarissa, mutta tässä vielä enemmän. Tässä tulee kivoja fasettiin huntuja, värisevyjä, pieniä heijastuksia. Todella kivan näköisesti elää ja tuo yhden yksityiskohan lisää tähän kelloon kokonaisuutena. Lasiosalta ei ollut erikseen maininta heijastuksesta pinnotteesta, mutta kaiken kaikkiaan tuo kelloaika se on helposti luettavissa päivällä ja myös tässä studiovalossa. Eli nuo heijastukset eivät tuota kellotaulua tukkoa. Kokonaisuus tuntuu toimivalta.
Kellon lume on hyvin samantyyppinen aiemmin esitellyn Puuk Ilmarin kanssa. Tässä indeksit on jonkin verran pienemmät, eli näkyvyyttä ei riitä ehkä ihan yhtä paljon, mutta muuten lume hohtaa kivasti vihreänä ja näyttää hyvältä pimeässä ja on ihan riittosa. Kaikin puoli ajaa asiansa. Kellossa on säädettävä beseli, siinä on alumiini-insertti, lumetäplä ja viime minuutin välein numeriset indeksit. Tuntumaltaan tämä beseli oli mun mielestä ihan ok. Siitä on helppo ottaa ote, se liikkuu helpolla. Ei tunnu, että se lähtisi itsestään liikkumaan, riittävän jäykkä. Ja kohistuu niin kuin kuuluukin. Koneistona tässä Torni 2 on Miotan 8215 automaattikoneisto. Mä käytin myös tämän kellon testipenkissä ja tämä kävi kaiken kaikkiaan ihan hyvin aikaa. Se jätätti noin 8-10 sekuntia vuorokaudessa. Tulokset oli kaikin puolin ok, vaikka ne ei aivan pärjänneet aiemmin testipenkissä käyneelle Ilmarille. Muuten koneiston osalta aivan samat havainnot kuin Ilmarissa, eli kruunusta puuttuu hackingi. Sä et voi pysäyttää sekuntiviisaria vetämällä kruunua. Mutta toisekseen, kivana puolena, tämä kello on kivasti vaimennettu. Tämä ei missään vaiheessa nouse tuo roottoriääni mitenkään voimakkaaksi, niin kuin joissain kelloissa on saattanut olla tapana. Rannekkeena tässä tornissa on tämmöinen sailcloth-tyyppinen nailonranneke, ja tämä näyttää törkeä hyvältä. Tämä lisää tätä militariahenkisyyttä, vihreä tämmöinen armeijahenkinen ranneke, kivat tikkaukset ja mukavan tuntune. Tämä oli alkuun pikkusen jämäkkä, mutta lähti kyllä nopeasti notkistumaan ja mä luulen, että tämä on pidemmän päälle todella kiva käyttöranneke. Mä tykkään ulkonäöstä. Täältä löytyy printeistä jonkinlaiset tuommoiset koordinaatit. Tuo toisaalta myös sitä ilmailuhenkeä ehkä lisää tähän kelloon ja rannekkeeseen. Mä kävin tsekkaan, ne johtaa jonnekin Puukin aukiolle Turun saaristoon. En tiedä, ehkä siellä on joku Puukin salapaikka. En mene ja tiedä. Mutta kaiken kaikkiaan ranneke näyttää hyvältä. Ja sitten tässä oli toinen juttu, mikä mun mielestä oli tosi iso asia. Nimittäin ilmeisestikin tähän kelloon käy suoraan Seiko SKX metallirannekkeet, mikä tekee sen, että se avaa älyttömän määrän vaihtoehtoja tälle kellolle metallirannekkeiden osalta. Tsekataan myös se, miltä se näyttää Seikon rannekkeella. Onks oikeasti näin? Mutta käydään eka kattoa tämä ranneke. Tässä on mun ranteessa ja tosi mukava kokonaisuus. Löytyy Puukin logo tuolta kläspistä. Mukava jämäkäoloinen kläspi sopii kokonaisuuden tyyliin. Ja mun mielestä tämä ranneke oli tosi kiva tuttavuus tässä. Mutta sitten se iso asia, meneekö tähän oikeasti Seiko SKX metalliranneke, niin käydään laittaa tähän vähän jubileita. Hitto, uskottava se on. Tässä tämä nyt on Seiko SKX Orkkis jubileen rannekkeella ja istuu kivasti. Tuo lukien kaarevuus näyttäisi menevän nätisti tuohon Orkkis rannekkeeseen, ei mitään moitetta, ihan nätti, siisti istuvuus. Oli helppo vaihtaa ranneke, ei ollut mitään mittaongelmia. Ja kaiken kaikkiaan niin tämä on vaan ihan mahtomasti vaihtoehtoja metalli- ja kumirannekkeiden osalta tälle kellolle. Tämä Orkkis ranneke, mä tykkäsin ulkonäöstä, se oli kiva oloinen, mutta mun mielestä tämä on tässä vielä kovempi juttu. Eli tässä on tämä Puuk Torni 2, ja mä tykkäsin todella paljon tästä kellosta. Tämä on automaattikello, mä tykkään automaateista, mä tykkään siitä, että oli militari- ja sotilaskehenkinen kello. Tässä oli selkeästi kenttäkellovaikutteita, myös ilmailukelloihin olevia vaikutteita. Ranneke oli siisti, kiva, sotilaallinen, mutta ennen kaikkea iso juttu oli tuo SKX-yhteensopivuus, sillä se avaa kumirannekkeille, metallirannekkeille lisää vaihtoehtoja todella paljon. Totta kai pikkupuutteita siellä täällä. Jos mä saisin itse päättää lähteä nyt modaamaan, haluaisin reityt lukit, koska tää on varmasti melkoinen rannekemonsteri. Lasi, se on K1 kovennettu mineraalilasi. Safirilasi olisi aina kiva, mutta ei se ole mulle mikään kynnyskysymys. Ja viimeisenä koneistossa hackingi olisi kiva. Mutta mun mielestä on helppo hyväksyä nuo puutteet, koska kokonaisuus on aivan pirun toimiva. Mä tykkään.